14 ihmistä on siis kuollut helikopterionnettomuudessa Suomenlahdella. Suomalaisen Copterlinen helikopteri syöksyi mereen Tallinnan edustalla ja vei syhyyksiin 6 suomalaista, 4 virolaista ja 2 yhdysvaltalaista matkustajaa ja 2 suomalaista miehistön jäsentä. Kopteri oli matkalla Helsinkiin. Se ja kaikki kyydissä olleet ihmiset ovat edelleen merenpohjassa 10 metrien syvyydessä. Tallinnassa on paikalla toimittajamme Pertti Nyberg. Pertti, mikä siellä on tilanne juuri nyt? No, viimeisimpien tietojen mukaan tuota hylkyä yritetään tällä hetkellä tutkia tuollaisilla robottilaitteilla. Ja viranomaisten mukaan tämän jälkeen sinne lähdettäisiin sitten sukeltajia tutkimaan tuota itse hylkyä. Ensimmäisenä sinne lähdetään suomalaisia sukeltajia, ovat Viron viranomaiset sanoneet. Tämä on nyt viimeisin tieto täällä. Viranomaisilla on nimilistat tuossa helikopterissa mukana olleista. Onko sinulla mitään lisätietoa tähän? No, nimilistaa ei kerrota tietenkään julkisuuteen ennen kuin omaiset ovat saaneet tietää tästä onnettomuudesta. Sen jälkeen se on luvattu julkistaa, mitä ilmeisimmin jo huomenna. Sen verran tiedän, että yksi noista virolaisista uhreista, yksi nainen on virolaisen suurliikemiehen vaimo. Mutta nimiä ei tosiaankaan vielä ole kerrottu, ei suomalaisten eikä paikallisten. Turman syy ei ole ainakaan kopteriyhtiön johdon tiedossa. Kopteri oli eilen huollettu ja sitä lensivät kokeneet lentäjät. Onko siellä mitään tietoa onnettomuuden syistä? No, kävin juuri puoli tuntia sitten tuossa paikallisen Copterlinen toimistossa ja siellä puhuin tämän Copterline Eestin johtajan kanssa ja hän oli kyllä yhtä ymmällään kuin kaikki muutkin. Ilma tai sää oli olosuhteisiin nähden kohtuullisen hyvä ja siinä täällä myös ihmetellään, että tuo kopteri meni niin nopeasti pohjaan, eli 3-4 minuutin matkan jälkeen lennonjohto ei kuullut yhtään mitään. Ilmeisesti kopterista ei ehditty sanoa mitään varoitusta tai syytä tai ylipäätään mitään tietoa, mitä olisi tapahtumassa. Eli syy selviää tietenkin sitten tutkimuskomission myötä. Aivan näin. Kiitos Pertti, sinne Tallinnaan palaamme sinne vielä myöhemmin tänä iltana. Päivän mittaan onnettomuudesta ja pelastustöistä on saatu ristiriitaista tietoa. Pian merensyöksyn jälkeen tuli muun muassa tieto, että kopteri olisi saatu nostettua pohjasta ponttoonien avulla. Tieto osoittautui kuitenkin pian vääräksi. Tallinnasta kohti Helsinkiä kello 12.30. 3 minuuttia myöhemmin siihen ei enää saatu yhteyttä. Kopteri tippui mereen Naissaaren edustalla noin 5 kilometriä Viron aluevesirajan sisäpuolella. Turman havaitsi ensimmäisenä Naissaaressa työskennellyt mies, joka ilmoitti tapahtuneesta Viron viranomaisille. Helikopterista ei ikinä saatu hätäsignaalia. Onnettomuuspaikalle saapui ensimmäisenä 2 virolaista vartioalusta ja 1 kauppalaiva. Turman syy on epäselvä, mutta tapahtumalla on silminnäkijä. Pertti Nyberg, olet Tallinnassa. Mitä tuo silminnäkijä on siellä kertonut? Tosiaankin täällä on paikallinen televisioasema Kanal 2 löytänyt silminnäkijän. Hänelle on tehty puhelinhaastattelu ja hän on luotsilaavan kapteeni Matti Ojase. Ojase kertoi, että hän kuuli 2 kovaa paukahdusta rannikolla. Kun hän katsoi taivaalle, hän näki tuon helikopterin syöksyvän hyvin nopeasti veteen. Mitään savua tai tulta hän ei kuitenkaan nähnyt. Copterlinen toimitusjohtaja tuli tänne Tallinnaan illalla tuossa 8:30 aikaa ja hän kommentoi tätä paukahdusta näin. Itse kuulen tämän nyt tässä ensimmäisen kerran. En voi ymmärtää. En ymmärrä mitään syytä, mikä valtalentovaiheessa helikopterissa pamahtaisi. Mutta jos siellä on paukahdus ollut, niin mikä se voi olla? Moottorin paukahdus vai voiko ihan teknisesti tulla se paukahdus? Jos moottori pamahtaa tai mitä tahansa syntyy, niin se toinen moottori on täysin autonominen ja se kopteri jatkaa lentämistä sillä yhdellä moottorilla. Ilmailutoimittaja Jyri Raivio, tervetuloa. Kiitoksia.
Niin tuossa äskeisessä insertissä kuulimme silminnäkijän havaitsemista paukahduksista ennen tämän Copterlinen syöksyä alas. Mitä niistä paukahduksista tiedetään? Mitä ne olivat? Ihan selvästi johtuivat siitä, että se kopterin ohjauslaitteisto vaurioitui, meni jumiin. Siis se laitteisto, jonka avulla niiden roottorin lapojen kulmaa muutetaan. Sen jälkeen sitä ei pysty enää ohjaamaan. Sehän sattui pilvessä. Se koputteri oli pilvessä silloin, kun se joutui ohjauskyvyttömäksi ja putosi sitten niin kuin pilvipohjan alla. Sitten tämän silminnäkijä näki sen sitten vasta sen jälkeen, kun se oli jo ohjaamattomassa tilassa. Suomen meripelastuskeskuksen tieto onnettomuudesta tuli reilun puolen tunnin viiveellä. Merivartiosto asetti omat helikopterinsa valmiustilaan, mutta niiden apua ei välittömästi tarvittu. Myöhemmin iltapäivällä Viron viranomaiset pyysivät Suomelta avuksi sukeltajia. Suomi vastasi pyytöön lähettämällä 2 pelastushelikopterissa 5 sukeltajaa. Kopteri matkustajineen upposi lähes 50 metrin syvyyteen. Miten kauan tuommoisessa uppoavassa kopterissa saattaisi riittää ilmaa? Kyllä se on ihan, se on ihan minuuteissa, ettei siellä ei kyllä kauan ilma pysy yleensä. Kenenkään ei uskota selvinneen onnettomuudesta. Pääministeri Matti Vanhanen esitti kello 17 hallituksen surunvalittelut uhrien omaisille. Keskusrikospoliisi on jo lähettänyt Tallinnaan uhrin tunnistusyksikkönsä jäsenen ja 1 muun tutkijan. Turman syytä ei siis vielä tiedetä. Kopteriyhtiön johto vakuuttaa, etteivät syynä voi olla sää eivätkä tekniset ongelmat. Copterlinen toimitusjohtaja pitää Turmaa käsittämättömänä. Säätila ei hänen mielestään ole voinut olla Turman syy. Tuulella ja tällä säällä nyt oli erittäin hyvä sää. Vaakanäkyvyyttä oli hyvin, kaiken puolin kukkosintamia ei ollut lähellä. Ja sillä asialla ei ole mitään tekemistä tämän sattuman kanssa. Alun perin tämä kopterityyppi on suunniteltu meripelastustyöhön, joten sen pitäisi pystyä toimimaan huonoissakin olosuhteissa. Koneessa oli myös hätäkellukkeet mereen putoamisen varalta. Lentäjä voi ne tarvittaessa aktivoida, mutta jostain syystä niitä ei ilmeisesti käytetty. Kovassa tuulessa tosin kellukkeistakaan ei ole apua. Jolloin ne täyttyvät kaasulla, todennäköisesti typeillä tai jollakin vastaavalla. Ja kannattavat helikopteria veden pinnalla ja pitävät sen myöskin runkonsa varassa kellumassa pystyasennossa, ellei merenkäynti ole suuri. Turmakoneelle tehtiin tekninen tarkastus viimeksi eilen. Copterlinen mukaan myös lentäjien koulutus oli kunnossa. Kapteenilla oli takanaan 20-vuotinen lentäjäkokemus Rajavartiolaitoksessa ja myös perämies oli kokenut. Kaikilla lentäjillä oli erittäin hyvä koulutus. Kaikkeen mahdolliseen, mitä on voitu kuvitella tapahtuvan. Viron ulkoministeri saapui aamupäivällä Helsinkiin Copterlinen lennolla vain hetki ennen tuhoisaa Turmaa. Samalla lennolla oli mukana myös Viron parlamentin puhemies. This morning we discovered 2 hours ago, so that it is emotionally actually very bad news. But there was, I think, like it is now. It was quite windy and cloudy and it was raining. So I myself trusted and trust professionals and I hope that in Copterline there are professionals there who make such decisions. Is it safe to fly or not? Niin, Visa, tuon sään vaikutusta on spekuloitu tänään hyvin paljon tuohon kopterionnettomuuteen liittyen. Mitä tiedät tuon alueen säästä iltapäivällä tänään? No, merialueella Suomen rannikon edustalla tuuli puhalsi kaakosta ja se oli kovaa, ajoittain jopa myrskyisää puuskissa, mutta tarkkoja havaintoja tuolta Viron rannikolta ei ole. Nyt on puhuttu, että siellä jonkin verran heikompaa tuo tuuli olisi ja se on mahdollista juuri näin kaakkoistuulen ollessa kyseessä. Voiko olla kyseessä paikallinen myräkkä, kuten eilen Helsingin seudulla? No, tällaisia ukkoshavaintoja ei tuolta alueelta ole. Kuvassa näkyy tutkakuva juuri hetki onnettomuuden jälkeen ja siinä näkyy kuinka tuo sade on ajoittaista paikallista. Siinä on taukoja ja kovin runsaita nuo sateet tällä kertaa eivät olleet. Kiitoksia tästä. Tarkemmin päivän säästä talouden ja urheilun jälkeen. Kopteriyhtiön terminaalissa Helsingin Hernesaaressa oli päivällä hiljaista.
Kaikki loppupäivän lennot oli peruttu ja matkustajat käännytetty kotiin. Huomisen ensimmäinen lennon Tallinnaan pitäisi lähteä kello 8 ja se on loppuun myyty. What time was your helicopter supposed to leave? 3 o'clock. What have the staff told you? She told me that I'm sorry, but today we can't fly. That's all. Have they told you anything about the accident? No, nothing. Nothing. But are you still going to take the helicopter? No. I go in the boat. Ilmailulaitoksen mukaan Copterlinella on lupa jatkaa lentojaan jo huomenna, jos yrityksen johto niin päättää. Lentoonnettomuus ei Ilmailulaitoksen mukaan ole syy asettaa yhtiötä lentokieltoon. Viime vuoden toukokuussa Ilmailulaitos rajoitti Copterlinen toimintaa. Yhtiö sai luvan lentää kaupallisia lentoja vain hyvällä säällä. Syynä rajoitukseen olivat lentäjien puutteelliset taidot. Rajoitus poistettiin syksyllä. Copterline aloitti kaupalliset lennot Tallinnan ja Helsingin välillä 5 vuotta sitten. Copterline lentää Helsingin Hernesaaresta Tallinnaan 20 minuutissa. Yhtiö kuljetti tammi-kesäkuussa yli 37 000 matkustajaa. Viime vuoden matkustajamäärä oli 75 000. Copterline on tällä hetkellä Suomen suurin helikoptereiden operointi- ja huoltotoimintaa harjoittava yritys. Koko konsernin palveluksessa on noin 100 henkilöä, helikoptereita on 9. Reilu vuosi sitten Ilmailulaitos rajoitti Copterlinen kaupallista toimintaa. Copterline sai lentää kaupallisia lentoja vain hyvällä säällä, syynä oli lentäjien puutteelliset taidot. Tarkkailulennoilla lentäjien mittarilähestymistaidoissa todettiin vajavuuksia. Yhtiö järjesti lentäjilleen viranomaisten vaatiman täydentävän koulutuksen ja rajoitukset poistettiin viime vuoden syksyllä. Ilmailulaitoksen tietojen mukaan Copterline on järjestänyt lentäjilleen myös säännöllistä koulutusta taitojen ylläpitämiseksi. Copterlinen virolaisen edustajan Tönis Leppin mukaan yhtiön koneet olivat myös ajanmukaisesti huollettu. Yhtiö on suunnitellut reitin avaamista Pietariin. Copterlinella on kaupallisen toiminnan lisäksi myös pelastus- ja lääkärihelikoptereita, jotka toimivat Oulussa, Varkaudessa ja Vaasassa. Ulkoministeriö toivoo, että tiedustelut kopteriturmasta suunnataan keskusrikospoliisiin. KRP on avannut ruudussa näkyvän puhelinnumeron, johon matkustajien omaiset voivat soittaa. Copterline Psychoski's accident begins after it left the Linnahall landing site in Tallinn at 12:39. The Estonian newspaper Otšaliit has published a security camera image of the departure situation, where the passengers are boarding the helicopter. However, this picture shows only 8 passengers walking to the helicopter, which makes a quick stop in these situations without even turning off its engines, which means that these 4 passengers, Lisa Suester, Carolina Kreminitsky, Lydia Rutis Hamburgern and Mary Elizabeth Hamburgern, who have been mentioned in connection with this accident, have apparently flown aboard a Copterline helicopter only on paper, and they have died in cancer, and their bodies have never been in this Copterline Psychoski, because this accident is a systematic murder of these 2 Estonian and 6 Finnish business leaders, which are tried to cover up with these 4 ghost passengers which appear in connection with this accident, so that this accident does not look so clearly like a murder plan disguised as an accident, but I will return to this topic later. This image, which Otšaliit presents as a security camera image, has extremely little evidence. There are lots of video cameras in the area of the Copterline and speedboats, none of which are anywhere near where this picture could have been taken. There are 3 cameras in the parking lot between the Copterline office and the travel clearing house, 2 of which film the parking lot and 1 the helicopter landing pad.
This is some kind of radar device or a very special light source. The cameras along this road are all aimed at filming the ships, and you can't see anything related to the Copter Line's operation. There are no cameras in this area, where the picture taken by the security camera would have been taken, which means that this picture was taken by someone with their own phone camera and presented as a picture taken by a surveillance camera, which only shows what kind of fraud and assassination operation this Copter Line accident was. I have defined the place where the picture was taken based on the picture, which shows a small concrete wall covered by a white rain cover made of roofing sheets. This white section is also visible on Google Maps and other videos. This low section covered with roof sheeting should end almost immediately after the picture taken by this imaginary security camera, where the concrete wall is significantly higher and wider and there is no more protection made of white sheeting. And the photo that is supposed to represent the security camera picture was taken very close to the point where these two walls meet, and there is nothing in this area where a real surveillance camera could be installed, and which is a clear link to the fact that this picture was taken by someone with their own cell phone camera or a real camera, and which is now presented as a picture taken by a surveillance camera. Based on the picture was taken, in my opinion, from a kneeling position, and not from a basic standing position as is usually depicted on phones. I justify this by the fact that, based on the picture, you simply get a picture that it was not taken from very high, and this can be seen on the right side of the picture and how close this white sheet is in the picture. This picture was taken from inside the Copter Line landing place, inside this fence, which is a clear sign that the picture was taken by a person who was involved in machinating this Copter Line accident, where this picture taker may have such a small role that he was responsible for taking this picture, which is now being shown as a surveillance camera image. This person, who has been allowed in this area to film the boarding of these passengers in the Copter Line helicopter after all the security checks and which these passengers have also had to pass. This person who took the picture has a great connection with Copter Line and its management, and by whom this Copter Line accident was put into practice.